Moi! Seuraavissa Erämaa haltuun -sarjan jaksossa puhun erilaisista ilmatäytteisistä aluksista, kuten backrafteista, kumiveneistä, suplaudosta ja ehkä kelluntarenkaastakin. Tässä jaksossa käydään läpi, miksi ilmatäytteinen alus kannattaa ottaa mukaan Erämaan reissulle ja miten se viritetään kalastuskäyttöön. Sen lisäksi asiaa vielä turvallisuudesta. Erilaiset ilmatäytteiset alukset ovat helposti mukana otettavia ja ne ratkaisee monia Erämaan reissulla vastaan tulevia ongelmia. Erityisesti Erämaa kalastaja tulee jossain vaiheessa melko varmasti tilanteeseen, jossa kannattaa harkita ilmatäytteisen aluksen mukaan ottamista. Tänään syödään sitten ahventa. Kalastajan kannalta tuttu ja kiusallinen tilanne on kaukana rannassa tuikkivat kalat. Yleensä ne kaikkein isommat kalat, ainakin kalastajan mielestä, on juuri ne kalat, jotka on heittojen ulottumattomissa. Kahluhousien raahaaminen Erämaan ei ratkaise kaikkia ongelmia. Joskus parempi vaihtoehto on ottaa mukaan jonkunlainen ilmatäytteinen alus. Nyt ruvetaan olemaan pelipaikkojen lähellä. Vielä tästä Pikkulätäköstä yli ja siellä on meikäläisen kohdelampi. Myös vaeltaja ja retkeilijä hyötyy ilmatäytteisistä aluksista. Ilmatäytteisen aluksen avulla pystyy oikaisemaan järvien tai jokien halki nopeasti, ja niiden avulla myös Erämaassa eteneminen on nopeaa ja helppoa. Paljon helpompaa kuin kävellen. Oli sitten kalastaja tai vaeltaja, niin ilmatäytteinen alus voi ratkaista monta Erämaa-reissulla vastaan tulevaa ongelmaa. Ja ne mahdollistavat myös yöpymisen ja kalastamisen sellaisissa paikoissa, mihin kävellen ei pääse. Uskalla väittää, että ilmatäytteiset alukset tuo paljon iloa Erämaan kulkijalle. Ilmatäytteisen aluksen valinta ei ole aina yksinkertaista, sillä erilaisia käyttäjiä on paljon ja erilaisia tapoja liikkua on paljon. Mä oon tässä videosarjassa jaotellut käyttäjät karkeasti 3 eri kategoriaan, eli on vaeltajia, kalastajia ja sitten on retkeilijöitä. Ja jokainen näistä ryhmistä hyötyy erilaisista välineistä, myös ilmatäytteisten alusten kohdalla. Oman karkean jaotteluni mukaan vaeltajat liikkuvat pitkiä matkoja ja leri muuttaa koko ajan paikkaansa. Kalastajat taas liikkuvat vähemmän, mutta heillä on enemmän tavaraa mukaan kaikkien kalastusvälineiden ja muiden asioiden takia. Retkeilijät taas pysyy useimmiten samassa paikassa ja tavaraa voi olla paljonkin mukana. Suunnilleen tällä karkealla jaottelulla mennään tämäkin jakso. Erämaa kalastajalle erityisen tärkeä valintakriteeri on ilmatäytteisen aluksen koko ja se, miten se toimii kalastuksessa. Jos kalastaja liikkuu Erämaassa jalan, on ilmatäytteisen aluksen painolla myös suuri merkitys. Keveyden kääntöpuolena tulee pieni koko. Yleensä mitä kevyempi laite, niin sen vähemmän siihen mahtuu tavaraa ja sen ahtaampaa siinä on kalastaa. Jos taas valitsee tukevan ja ison aluksen, niin vastaavasti painoa saattaa tulla liikaa ja sitä ei voi kantaa mukanaan haluamansa kohteeseen. Kalastajalle on erityisen tärkeää miettiä, miten siinä ilmatäytteisessä aluksessa pystyy kalastamaan. Kalastajan tulee ottaa huomioon liikkumisen lisäksi myös se, kuinka tukeva alus on ja onko siinä tarpeeksi tilaa vapatelineille ja muille tarvikkeille. Se, haluaako ehkä kalastaa seisten, kannattaa myös ottaa huomioon. Monessa ilmatäytteisessä veneessä loppuu tila helposti kesken. Sellaiselle henkilölle, joka ei kalasta, niin veneen valinta on ehkä helpompi asia. Silloin kannattaa ottaa mukaan pienempi vene, jotka ovat kevyempiä ja helpompia liikuttaa paikasta toiseen. Sellainen henkilö, joka menee aina moottorivoimin rantaan eikä siirrä leiriään montaa kertaa reissun aikana, voi valita käyttöön isomman ja painavamman aluksen. Yleensä tässäkin asiassa joutuu tekemään jonkinlaisia kompromisseja. Joskus on järkevintä ottaa mukaan 2 erilaista ilmatäytteistä alusta. Itse mä oon päätynyt Erämaa-reissulle sellaisen ratkaisun, että mä käytän yleensä joko kumivenekanoottia tai backraftia. Tuollaisella kumivenekanotilla, johon saa moottorin, hoituu tuommoiset retkeilytyyppiset reissut isolle järville, esimerkiksi Inarijärvelle. Ja backrafti taas toimii sitten hyvin vaellustyyppisissä hommissa, missä painolla on suurin merkitys. Mä oon joskus myöskin mennyt suplaudella Erämaahan ja se on myöskin yksi hyvä vaihtoehto Erämaan käyttöön. Ollaan menossa taas.
aivan mahtava sää. Ilmatäytteisen aluksen mitat kertovat paljon siitä, mitä kaikkea veneeseen mahtuu ja mitä siinä pystyy tekemään. Kannattaa kuitenkin muistaa tarkastella niitä sisämittoja, sillä tuommoisissa ilmatäytteisissä veneissä on aika isot ja paksut ponttonit, ja ulkomitoltaan isokin vene voi olla käytännössä yllättävän ahdas. Pääsääntöisesti voisi sanoa, että mitä isompi vene on, niin sen helpompi siitä on kalastaa, etenkin jos kalastajia on useita. Mitä isompi vene on, niin sen painavampi se on ja sen huonommin se liikkuu lihasvoimin. Jos tarkastelee pelkästään leveyttä, niin mitä leveämpi vene on, niin sen raskaampi sitä on meloa tai soutaa. Esimerkiksi useissa kumiveneessä tai kumivenekanoiteissa on takana perälauta, johon saa moottorin. Moottoriteline on sinne laitettu ihan syystä. Jokainen kalastaja joutuu jossakin vaiheessa ilmatäytteisten kanssa siihen tilanteeseen, että joutuu miettimään, miten sen virittää omaan kalastuskäyttöön. Mitä pienempi vene on kyseessä, niin sen tärkeämpää on miettiä, mitä mihinkin tulee ja mitä kaikkea sinne mahtuu. Yleensä ilmatäytteiset alukset ovat parhaimmillaan silloin, kun tavaraa on mukana mahdollisimman vähän. Esimerkiksi usean vavan ottaminen pienen tai ahtaaseen kelluntarenkaaseen tai backraftiin tuo mukanaan monta ongelmaa. Nyt kun tämä on sanottu, niin itse mä oon välinefriikki ja mulla on aina liikaa tavaraa mukana, mutta itsensä kanssa kannattaa kuitenkin käydä se keskustelu, mikä on oikeasti tärkeää ja mitä kannattaa ottaa mukaan. Vapaatelineet ja niiden paikka on ensimmäinen asia, mikä kannattaa miettiä. Vapaatelineet kannattaa sijoittaa sellaisiin paikkoihin, jotka sopivat omaan kalastustyyliin. Jos harrastaa pääsääntöisesti vetouistolla, niin vapaatelineet kannattaa laittaa veneeseen sen mukaan. Itselleni tämä tarkoittaa veneen takaosaa. Yleensä viritän veneen takaosaan 2 vapaa, yhden kummallekin puolelle veneen peräpäätä. Siellä ne eivät aiheuta yhtä paljon sotkua, jos vene sattuu pyörimään tuulessa. Vastaavasti, jos taas heittelen, niin silloin vapaatelineet voivat olla itseni etupuolella, jolloin vavat saa helpoiten käsinsä. Jos taas perhokalastan veneestä, niin silloin vapaatelineiden paikka on mahdollisimman kaukana perhosiimasta. Perhosiiman taipumus sotkentua kaikkeen kannattaa pitää mielessä. Yhtä oikeaa vastausta ei siis ole, vaan kaikki riippuu siitä, mitä on tekemässä. Vapaatelineiltä löytyy myös liimattavia malleja, jotka saa liimattua siihen kumiveneeseen kiinni. Itse mä suosin kuitenkin semmoisia virityksiä, että sen ilmatäytteeseen ei liimalla mitään ylimääräistä kiinni. Esimerkiksi backraftiin saa hyvin erilaisilla putkivirityksillä tehtyä itse helposti ja halvasti kevyitä vapaatelineitä. Sama pätee myös perinteiseen kumiveneeseen. Valmiiden esiasennettujen vapaatelineiden huono puoli on siinä, että ne on monesti omaan käyttöön juuri väärässä paikassa. Esimerkiksi monessa suplaudassa on yksi vapaateline laitettu keskellä lautaa kalastajan eteen. Se ratkaisu saattaa toimia uistinkalastajalle, mutta perhokalastajalle paikka on täysin väärä. Perhokalastaja tarvitsee eteensä tasaista tilaa, johon voi laskea heittosiiman. Vapaateline tässä paikassa tietää vain turhaa säätöä ja siiman sotkuja. Esimerkiksi suplautaan vapaatelinen saa helpoiten laittamalla sen kiinni esimerkiksi supin keskellä olevaan kuulerin tai istuinosaan. Vastaavasti kellontarenkaisiin löytyy malleja, jotka pystyy kiristämään ponttoniin kiinni. Jos kaupallisista ratkaisuista ei löydy sopivaa mallia, niin internetin ihmeellisestä maailmasta löytyy paljon erilaisia vinkkejä, joista voi ottaa mallia. Vapaatelineiden lisäksi kalastaja joutuu miettimään ankkuria ja haavia, minne ne laittaa. Ne pitäisi olla helposti saatavilla. Yksi asia, mitä ei kannata myöskään unohtaa, ovat kalat. Sitten kun on saanut niitä kaloja, niin mihin ne laittaa. Yleensä tässä vaiheessa rupeaa pienestä backraftista loppumaan tila kesken. Ilmatäytteiset alukset ovat erinomaisia sekä eräkäytössä että kalastuksessa. Isommat mallit ovat niin leveitä, että niillä pystyy kalastamaan jopa seisten. Ilmatäytteiset alukset on tosi kestäviä, eikä niitä saa hirveän helposti puhki, mutta tämä vaatii tietysti käyttäjältä jonkun verran huolellisuutta. Uistinten kanssa kannattaa ilmatäytteisessä veneessä olla luonnollisesti varovainen.
Veneen pohjalle ei kannata laittaa uistimia. Jos uistimet jättää veneen pohjalle, tulee uistinten koukut jossain vaiheessa väkisinkin puhkaisemaan veneen. Kalan käsittely kannattaa jättää myös rantahommiin. Jos kuitenkin kumiveneessä aikoo käyttää puukkoa, niin se kannattaa tehdä esimerkiksi isossa muovisessa kuljetuslaatikossa, jota pitää veneen pohjalla. Tällöin lipsahdukset osuvat kuljetuslaatikon seiniin eikä veneen ponttoniin. Jos liikkuu kumiveneellä moottorin avustuksella, niin bensaa kannattaa varata tarpeeksi mukaan. Itse pidän mukanani pientä ylimääräistä bensakanisteria. Se on näppärä eikä vie veneestä paljoa tilaa. Pieni varakanisteri varmistaa, että bensa riittää myös kotimatkalle. Kotimatka kannattaa aloittaa viimeistään siinä vaiheessa, kun varakanisterin korkkaa ensimmäisen kerran. Varapotkuri on myös hyvä ottaa mukaan, ainakin kaikkein kivikkoisimmille vesille. Myös työkaluja ei kannata unohtaa. Varapotkurista ei ole iloa, jos sitä ei pysty vaihtamaan. Jokaisen pumpattavan ihmeen mukana tulee myös paikkaussarja, joka kannattaa luonnollisesti pitää mukana. Nyt ollaan suppailemassa. Jäätävä hieno sää on kyllä. Neitokainen on jo tuolla asti. Jokaisella ilmatäyttöisellä veneellä on oma suositeltu ilmanpaine, jota kannattaa noudattaa. Kannattaa muistaa, että lämpötila vaikuttaa huomattavasti, miten kovalta ilma-alus tuntuu. Aikaisin aamulla ilmatäytteinen vene saattaa tuntua tyhjältä ja ensimmäinen ajatus on, että siinä on reikä. Onneksi näin ei kuitenkaan ole ja lämpötilan noustessa vene taas täyttyy, kun ilmanpaine veneen sisällä nousee. Auringon ja veden lämmön vaikutus kannattaa siis ottaa huomioon venettä täyttäessä. Kuivalla maalla auringossa täytetty vene ei ole enää yhtä täyden tuntunen, kun se laittaa kylmään veteen. Yleensä tässä vaiheessa veneeseen joutuu laittamaan lisää ilmaa. Kylmästä vedestä maalle venetty vene voi turvata jopa vaarallisen paljon, kun se vetää rannalle auringon paisteeseen. Etenkin backrafteista lämpötilavaihtelut näkyvät selvästi. Isommissa kuviveneissä ero ei ole yhtä suuri. Ilmatäytteisten alusten kanssa liikuttaessa mukaan tarvitsee yleensä ainakin pelastusliivin, pumpun, ankkurin, köyttä ja ehkä kuivapuvunkin. Pumppua tarvitsee ilmatäytteisen veneen kanssa jokaisella reissulla. Ilmatäytteiset alukset elää aika paljon sään mukaan, joten pumpulle on joka reissulle käyttöä. Backraftin kanssa mukaan kannattaa luonnollisesti ottaa se täyttöpussi. Ankkuri ja köysi on myös välineitä, joita tarvitsee säännöllisesti. Etenkin kalastaja tarvitsee melko varmasti ankkuria jossain vaiheessa, kun haluaa pysyä kalastuksen aikana paikallaan. Ankkuri voi tehdä myöskin itse, niin ei tarvitse kantaa sitä painavaa ankkuria mukanaan. Eli pieni pussi mukaan, johon laittaa kiviä ja käyttää sitä ankkurina. Köyttä tarvitsee ainakin veneen kiinnittämisen illalla ja sitten jos liikkuu koskea pitkin, niin myöskin veneen taluttamiseen. Kaikkein kevyemmät ilmatäytteiset veneet on pakko sitoa jollakin tavalla yöllä kiinni. Etenkin backrafti on niin kevyt, että se lähtee helposti tuulen mukana. Yksi hyvä tapa on laittaa backraftin pohjalle kiviä, jotta se pysyy tuulessa paikallaan. Backraftin tyhjentämistä yöksi voi myös harkita. Kylmäveden aikana myös kuivapuvulle saattaa löytyä käyttöä. Kuivapuvun ei retkeilykäytössä välttämättä tarvitse olla maailman raskainta mallia, vaan esimerkiksi tuommoinen Ursutin kuiva välipuku käy hyvin kevyemmäksi vaihtoehdoksi. Erilaiset vedenpitävät pussit ovat käteviä ilmatäytteisten alusten kanssa. Niin saa pakattua kaikki makupussit, kännykät, mitä ikinä vaan halukaa, ja ne pysyy hyvin kosteudelta suojassa. Niitä kannattaa käyttää. Mutta kun puhutaan turvallisuudesta, niin kaikkein tärkein turvallisuusväline löytyy kuitenkin täältä. Eli vähän malttia siihen veneilyyn siellä erämaassa, niin kaikki menee todennäköisesti aivan loistavasti. Seuraava kerralla sitten enemmän näistä itse laitteista jotakin. Kiitos katsomisesta ja moikka!